Taas se on Toepla taas tänään. Tänään kokeillaan Dirt Rally 2.0 demoa. En oo ikinä pelannut tätä, joten jää vähän nähtäviä, että minkälainen video tästä tulee. Okei, siis tässä on näköjään joku autovalikko. On joku lansi ja sit on mini. Tää on mini Cooperi. No, saadat samppia nyt. Siis oikeesti mitään tietoa, minkälainen tämä peli on. Jos tää on hyvä, niin ehkä me saatetaan ostaa, että no, en mä tiedä vielä. En tiedä yhtään, minkälainen peli tämä on. En tiedä yhtään. Okei. Vitsi. Okei. Options. Saadetaan vähän asetuksia täällä. Game settings. No, totta kai very easy, kun mä oon ihan aloittelija. Mä en ole ikinä pelannut tätä peliä. Mikä tuo saa olla? Tarpeeksi vaikka noin. Vitsi mä en. Traktion control. Automatiikka. Vitsi. Windscreen. Joo, saa olla päälle. Okei. Okay. Niin, Apple. Kamera Snake. No Snake, eli ei tärinä. Cold River, no saa se pikkusen täristä, mutta ei kovin paljon. Tuo. Cold River End Stakes Audio. Okei. On. Subtitles. Metric. Okei, tuo saa olla Apple. Audiota vähän voidaan. Vähän, no lasketaan tätä, että kuulette tätä mun puhetta. Laitetaan 40 kaikki. Kuulette mun puhettakin. Okei. Sitä vähän ääniä pienemmäksi. Okei, tuo saa olla. Vaikka 5-5-osessa noin. Skat. No niin, Apple. Eiköhän me nyt päästä ajelemaan. Renkaat. Soft. Totta kai, koska miksei. Sakido. Start. Vitsi mua jännittää tosi paljon. Opens 30. One left tightens. Good luck. Out. Mistä tässä on kaasu? Okei. Okay. Vitsikö mä en tiedä yhtään mitään tietoa koko pelistä. Okei. Okay. Mikähän kuvakulma olisi hyvä? Ehkä tää Hot Hand Pre. 5, 4, 3, 2, 1, go. One right, very long. Okay. Opens 30. Sitsikö ei mitään tietoa. One left tightens. Ei tämä kyllä hyvä. Tää on ihan surkea. Left don't cut. Ihan surkea kuva kun. Fall left, don't cut. Into three right. Into caution, don't cut, three left. 50 over crest, one right tightens. Opens, into turn, unseen, don't cut, one left tightens. And three right. Into two left.
Tätä pitää pelata aika paljon. Into three, right. Huomaa. Opens into one left, I guess. Pitto päässä paikassa. Mä oikein tykkään tästä tänään. And turn three, right. Perhana. Sitä mä jäädään on tosta tuolta. Into turn in. Hetkin, pitää mennä options. Mikä on input? Onks tää niinku sitten? Joo, onpa. Täältähän me saada. Jep, kamera. Play, eli fix. Joo, tota. No. Noin. Noin. No, Apple. Panna mä nyt ois paremmat. Did fall left of a crest. Niin, nyt on heli parempi. Opens long, don't cut tightens two. Into cut maybe four, right? En mä kyllä tohtoista. 30. Three left. Into three, tänne right. Ai. Opens 30. Open hairpin right. Sikahti, mikä. Se jotain ensi alkuun tällainen. Into three left. Okay. Into five right. Into four left. Very long. Opens 30. Selvä. Three right. Into three left. Into turn two right. Opens. Into four left. Opens very long. Tightens over crest. Okay. Into three, right long. Don't cut. Opens. Right. Into two left. Tightens, don't cut. Into six, right. And three left, don't cut through narrow grid. Opens up a crest. Into six right of a crest. Into three left long. Tightens, don't cut. Into six right. Into don't cut four left. Into five right. 20. Four left. Into slow. Two right. No, down, very down, long. Down, opens over crest. Into four left. Slow 20. Keep right over crest. Turn unseen. Open hairpin left. Mitä helvettiä, hei. Three right of a crest. No, jumalauta. Into five left. 30. Timika. Four left long tightens. Into six right. And six left. Into two right tightens. Sitten ajetaan näin justiin. Tätä mä näin justiin. Into two left tightens. Into four right, opens of a crest. Into six left long. Into five right long, tightens three. Into five left, don't cut. Keep right of a 30, six left of a crest long. Tightens three, don't cut. Into one right. Into don't cut three left. Six right, into slow, one left tightens. Into one right tightens. Mitä tuo ovikin tuossa? Mitä helvettiä tuo right tightens. Open 60 over crest and finish. 70 to stop. Saanko tässä ajan niinku... I think we have a good chance of a win in that stage. Okay. Yeah, okay, sorry, siinä niin. Okay. We have replay, niin kuin tää. Ah, jalo.
okei. Okay. Mistä on näköjään tämmönen peli sitten. Joo. Ette kun olitte kattomassa. Joo, mä tiedän, että tämän pitää, että tämä voisi upgradata full versioni. Mitä kaikkea tässä aukes? Okei. Okay. Joo, mä haluan sitä. Okei. Okay. Kiitti, kun te katsoitte tämän videon. Joten, eikö siinä, kun se on.